Ei! Näenkö minä oikein? Onko sillä munamiehen sinkku tuolla? Pidä huolta. Pidä huolta! Mä oon munamies fani. Mä tapasin munamiehen, se on meidän sama, no, label mates. Se on Universalille ja okay. mä tarjoudun ja sitä soittamaan fonia tai harppua tai mitä tahansa hän haluaa niin levylle. Sanoiko, että haluaa? Sanoin. Hei, meillä on tänne shoutbox, että jengi voi kysellä mitä tahansa täältä. Okei. Okay. Tässä on aamuaikana tullut. Mä ajattelin, että nyt tämä on rauhoittava tähän alkuun. Ei me rauhoituta millään. Jone kysyy, että... Jone Nikula. Nyt kun kaikkea ei eikä veli myöskään. Nyt okay. Kun kaikkea ikävää tapahtuu, mikä on ollut tiukin paikka maailman kiertäville rokkareilla? The light ones. Siis... No, yksi keikan promotori Arizonassa pani 4-5 magnumin otsaan. Mitä tilanne päättyi? Se päättyi siihen, että me lähdettiin kaupungista pois, kun siinä kävi vielä selviä, että se oli vielä sheriffi. Siinä on paljon, mitä pystyy tekemään. No niin, sheriffit ja poliisit on meidän hyviä ystäviä. Mitäs herralla? Mikäs sulla on? Tiukkoja paikkoja. No se oli aika pelottavaa silloin Hanoin ekoilla rundeilla, kun siellä tuli se Pohjanmaalla vai missä me oltiin, kun ne heräsi, kun tuli bussi ikkuna putos päälle ja siellä oli niinku tämmönen passi. Ne oli hakkuja ja mitä ne oli. Kirveitä ja vasaroita ja tuli meidän perässä. Sorkkarautojen kanssa. Koska? 81. 81. Okay. Me oltiin jossain huoltoasemalla, bussi kiersi ympyrä ja ne yritti meidän roudari. Yksi roudari oli vielä jossain piileksimässä siellä tiskin takana siellä kahvilassa ja saatiin just messiä. Mä heräsin siihen, että ikkuna putosi päälle, mä katsoin sitä käytävää pitkin, niin joka ikkuna tuli kerrallaan sisään sieltä. Mm. Siellä oli jotain 10 punaniskaa, joka halusi tappaa meidät. Päästiin just pakoon. Okay. Sitten mä olin niinku, seuraavana päivänä bussi oli niinku niin mäsänä, että meidän piti osata uusi bussi loppurundille. Eikö teillä ollut sit niinku isoja rumia vanhoja roudareita, jotka piti huolta teistä? Eikö niin, silloin meillä oli, toisessa vaiheessa meillä oli niitä pieniä ja nättejä. Niin oli. Ne ei toiminut kunnolla. Spede ja timppa. Ne oli, Nilki oli vähän korvakorua ja vähän niin kuin ehkä meikkiikin silmäkulmasta. Niin ne oli, mitä neitienä. Joo, vähän tosi väärä taktiikka. No parasta oli, kun mä menin meidän bussikuskin Karin kanssa. Mä menin sen messiin sitten nimismiehelle, kun se oli seuraavana päivänä pitää tehdä ilmoitus. Niin ne nimismies sanoi, että aijaa, ei kun ne on meidän kylän poikia. Että eihän ne tosissaan, ne vaan leikkivät sitten. Mä ajattelin, että no olisi ikävä kyllä nähdä ne tosissaan, jos ne on noin leikkisiä.